sitten mulla oli itse Beussi, niin sit ne vaan sanoi tuolla, että on tilaa, niin mä sit otin tän niin kuin varoiksi etukäteen. Sitten mä ajattelin, että mä yritän sinne Hämeenkyröön, että sit mä en tukkaan tänne. Tänne on sen verran matkaa. Mulla on ihan vitu sama, että kuka tuomari siellä on. Mä en niin paskaakaan kiinnostaa, kuka tuomari siellä on. Aika korkealle. Mutta oon mä niin kuin, mitä mä oon Seskosollekin testauttanut. Mulla on 3 testattua koiraa. Kaikki on 150-160 puitteilla. Ei mitään. Ja se leikkii. Leikkikö se meillä Toni Köpin? Ei varmaan. Miten niin? Kyllä nekin vähän leikkuu. Joo, mutta sitten taas meidänkin esimerkiksi mä kiellän kaikkien keppien kantamisen. Mun mielestä se on niinku ihmeellistä, että jos leikitään kepin kanssa. Kumminkin se on niinku aina kielletty. Miksi se levittää? Se kokeilee, että irrottaako se koira vai eikö se irrota. Se kertoo koko uudestaan. Taistelutahto. Mä haastaa sitä henkisesti vähän niin. Niin. Siis sehän oikeesti voisi lyödä sitä koiraa näköönkin kuulen, niin se pistää silmät kiinni vaan ja puree kanaville, jos sillä potkuu on. Mutta eihän te täällä voi. Mihin pääsisin makailemaan ja syömään tätä keppiä, niin Nyt tarvitaan. ei, kun sit kun ne saa kaikki niinku sen saudin päälle, niin hän se vasta Ei muuta sanota, niin koko ajan pitkällä tällä. auto on tosta tyhjysti parkki. Muuten ihan hiljaa ja ohjeita. Sitten vaan käsi alas. Ihan normaali. Sinne sä voit pitää sen tallun. Häntä ei. Herätti paimenin tuolla kulkutuolla. Mitkä siilet siinä persissä? Mitä vittu sieltä tuli? Mikä helvetti tää Just on? katsoin jonkun suursnautserin videon. Hän painoi ihan suoraan vittu kelkan päälle, että heilahtaa. Vittu, saatan mä tapan tän kelkan sun. Niin ihan tohkeissaan tehdä. Ihan niinku, siis näki, että se niinku haastoi sen kelkan. Tuu vittu tänne vaan. Joo. No se nauratti itseäkin. En toki kusee siihen. Kusee kaikki. Kaikki kaadetaan kusemalla. Joo. Joku auto rupesi hälyttää siellä. Se on mun. Niin se toivottavasti. Niin, no antaa paljon hälyttää. Ihan tätä kelkkaa kohti. Se on siellä. Ai, vittu, on.
Ne, hyvä. Sen näkö, että kohta kusee. Mun mielestä. Mitä se? Mikä? Ah, toi tulee tuolta. Ai tää auto, nyt keksittiin autolle syy. Näin me saadaan paljon nopeammin tänne. Taas hyvä ratsastus. No, aika pieni. On tää aika iso. Mitä laittaa? Meillä on iso hevoset, että ei hänen pitää. Mikäs se nimi oli? Soni. Soni, seuraava tulee Soni. Kavereita, älähän oikeesti. Älä katso vaan. No niin, kuka pompuloi. Se varmaan tulee sun luokse. Vai sä voit poistua. Niin, kattoo mitä tuolla on. Ensin toi yrittää mut tappaa ja sen jälkeen se on mun kaveri. Testosovettehan siis jarastustarkastuksessa on melkein tää tismalleen sama. Istu, hei kaveri. Aina. Kaveri istuu. Eiks kaveri muista minä istutkaan, kun ei oo kuullutkaan? Eiks sä oo ikinä kuullutkaan semmoista? Niin nyt ämmärit, päästään nyt äitkä luo. Eiks sä istu? Istu. Hyvä. Tosi taito. Vau, hei. Onhan toi talutin noin. Syödään hyvin voisi. Kutsu vaan. Noni, tuli! Ole hieno mies täällä! Tänne! Tule! Tänne! Tähän! Verrettelykierroksia pitää välillä vähän. Tänne päin. Silmät tänne. Hampaarvesta narstuu kyllä. Antokohan siellä vielä meidän jälkeen sitten. Ei jää sen paskaa. Ai sillä tuli ripulit vai? On vessiripuoli. On kyllä semmonen, että sen metälläkin mennään. Tyhjentelee monta kertaa. Joo. Niin meilläkin tekee koirasta sitä samaa. Sitten kun alkaa olla action, niin se suoli tyhjenee niin kuin sipoja ruvetaan leikkiä. Ja käänny ympäri. Käännä pitkin siihen. Jaha, löysin tällaisen. Kiva juttu löytyi. Kato, me tulee leisiin. Mitä? Se toi koppi. Hämeenkyrössä ne heitti ämpäri. Mulla on monta uroskoiraa. Niin yksi kun tekee, niin paketti valmiin. No se tulee loppuun asti se ei. Mikä raippa se on? Joo, se on hevosihmisiä. No ratsastusulan näköisetkin on just. Tallimestari.
väisti. No. Aika pienellä paineella se kumminkin sit loppuun niin kuin meni. Ei se ollutkaan mistä. Onko käynyt niin, että sit koira tuossa vaiheessa puree? No kai on Ja semmoista. sitten venäläinen seskosoveskin, mikä on mun koiran jälkeläinen, niin suomalaiset kävi tekemässä luonnetestiä siellä, se testattiin siellä. Niin ihan vittu meni niin nahkoille kiinni ja veti oikein siis siihen vittu niinku talon seinää koiraa. Siis se oli näin pienestä kiinni, että sillä jätkällä ei ollut kättä enää sen jälkeen. Ja sanoi vaan, että oho, että on kova koira. Näin. Sanoi, että ei ilmekään koira on värähtänyt. Mutta harvemmin seskosoveskit haukkuu, että niin kuin sit vasta viimeinen ja sit lähtö. Nämä antaa se viimeisen varoituksen. Vittu, kiva kaveri löytyi täältä. Joo, ja pikkusen takaisinpäin. Joo, ja tuu vähän eri kohdasta sieltä. Vähän vasemman kautta. Sitten jonkun rehun tuolta mukaan. Ai nyt ne ampuu. Missä se on tuolla? Se on tuossa mökin takana. Eikö se kauheasti reagoi? Vähän ärtynyt. Hirveä savu, tuo joku grilli jos päällä. Onko se makkara? Sitten puolustushalu, miten se puolustaa sitä teidän laumaa. Eri vuosikkoina toinen tuomari heittää tuolta auton takaa. Se on tänään +3 kohtuullinen hillitty. Puolustaa siinä hyvin ja palautuu taas nopeasti. Taistelun halu, miten käyttää niitä lihaksia ja leukojaan. Toivon tietysti alussa tässä leikissä, mutta läpi koko testin. Sitä näkyy kelkalla ja just tuolla puolustuksessakin näkyy sitä taistelun halua tosi paljon. Ja se on tänään +3 suuri. Hermorakenne, miten se kuormittuu tässä testin aikana. Kyllähän sillä alkaa jalat juosta vähän ylimääräistä. Säätöä alkaa sinne tulla ja läähätystä ja semmoista. Siinä pieni rauhattomuus siellä alkaa näkyä, eli se on tänään +1 ja rauha. Hyvin selviää kaikista tilanteista ja palautuu mukavasti. Temperamentti ja huomiokyvyn nopeus, reaktioiden nopeus. Näkyy jo tuossa alussa, että sen jalat vie ja sen on vähän vaikea keskittyä, niin kun olee paikallaan. Se näkyy eri osioissa, keskittyminen herpaantuu. Se on tänään +1 erittäin paljon. Se häiritsee just keskittymistä. Se on nimenomaan se häiritsee harrastusta, kun se on jo niin kuin näkee kaiken. Joo. Tämä saisi olla ehkä mulla. Niin, se vaatii semmoisen rauhallisen ohjaamisen ja on itse rauhallinen. Kovuus, miten se muistaa nämä ikävät asiat. Se on tänään +1. Hieman pehmeä. Sitten se muistelee, josta jäi sitä vähän vainoamaan. Luokkapäästävyys. Se on +3 hyvän katsoen luokkapäästävä avoin. Ja laukauksessa siellä tulee sitä vähän ärtysääreaktioa just sitä ampumista kohti. Ja laitettiin tänään se tähän yhteen pussaan kautta ärtyisä. Joo. Se on selkeästi sitä ääntä kohti. On. Ei se ihan rennosti siihen pystynyt suhtautumaan. Ei, joo, se oli ihan tiedossa kyllä joo. Joo, ja se tuli selvä ärtysäreaktio. Se on tänään, ei miinuksia yhtään ja plussia. Se on 154, joka on kyllä pistetty. No niin.